No siellä ei ole polkua, mutta me tehdään. Varokaa liukkaita kallioita. Hei, eka kertaa polulla. Joo. Ei tää nyt koittaa, kun täytyy tehdä. Toi on ihan loistava. No worry. Mä tiedän missä ollaan. Mulla ei mitään hajua missä me ollaan. Ei hätää Jukka, onneksi seikkailutoimittaja tietää. Nyt ollaan Nuuksion metsässä. Jukka vetää tuolla takana polkujuoksun tekniikkakurssi, niin on lämmittelyt alkamassa. Me ollaan siis Nuuks-festillä. Ekaa kertaa täällä Nuuksiossa järjestettävä ulkoilufestivaali. Täällä on siis kaiken näköistä tapahtumaa ollut torstaista alkaen torstaista sunnuntaihin. Retkeilyä, melontaa, kiipeilyä, polkujuoksua, backraftingia, you name it, ihan kaikkea löytyy. Hirveästi erilaista kokeiltavaa, tehtävää, nähtävää mahtavassa Nuuksiossa. Hieno uusi tapahtuma, kannattaa tsekkaa, jos et ole vielä tsekannut. Tsikatkaa itse. Tää seuraava klippi on tältä aamulta, kun mä yritin vähän jututtaa Jukkaa tuolla festarialueella. Kiitos, oli oikein hyvä. Moi Kimi. Mun pitää moikata nyt Kimi. Me ollaan nähty pitkiä Ei. aikaa. Hienoa. Oli kiva nähdä. Jes, moi. Niin kuin huomaatte, niin Jukka ei pysty kävelemään tällä metriä, ettei joku pysäytä. On niin paljon frendejä. Tänään itse asiassa enemmän seikkailutoimittaja on ehkä äänessä, kun mennään katsoa, kun Jukka vetää tuolla polkujuoksun tekniikkakurssiin. Jos mä saatan mikin paikalle. Sain mikin paikalleen ja nyt voidaan mennä takas asiaan. Tänä aamuna tuli ihan pirusti vettä, ukkosta. Kaikki aamun ohjelmat piti perua, jengi oli sisällä. Mutta nyt tää meidän rohkea jengi on lähtenyt metsään. Vähän tuli äsken vettä, ei pahemmin. Katsotaan miten me selvitään. Let's go! Sitten viereinen jalka. Nostetaan. Pidetään siinä muutama sekunti ja sitten tullaan takaisin. Ensimmäiset liikkeet kannattaa tehdä vaikka niin, että nostaa tämän lantion kahdella jalalla. Kun tuossa on harjaantunut, niin tekee yhdellä jalalla. Kiitti. Siinä sai Jukka vielä viimeiset sateenrippeet niskaansa, mutta hyvin jaksoi Jukka ja jengi vedytellä, lämmitellä ja sitten päästiin itse asiaan eli juoksemaan. Nyt kun juoksette ylämäkeä, niin käyttäkää kättä oikein kunnolla. Kädet tuo voimaa. Kukaan ei mennyt lammikon läpi. Aika monella on hartiat täällä ylhäällä. Ne on jäykät hartiat, niin voitaisiin vähän pyöritellä niitä nyt tonne. Ja rentoudutaan ja hengitetään nyt. Paikoilla on menossa poluille, niin varsinaisen juoksuvalmennuksen Jukka aloittaa kiltisti ihan tasaiselta. Se pitää hanskata ensin. Joo, jatka vaan, jatka vaan, jatka vaan. Nosta lantio, nosta lantio. Mä voin sanoa, että mä oon nyt juossut itse Jukan kanssa about 50 kilsaa ehkä viikko tässä pitkän aikaa. Ja mä alan herää jo öisin siihen, että joku huutaa mun korvaa, lantio ylös. Se on kova valmentaja. Mä katoin, että sun jalat menee tänne sisäänpäin. Mutta muutenhan toi näyttää hyvältä toi juoksu. Ole hyvä. Vaan käsi vähän nyrkkiin jo. Hyvä. Säkin tuut hirveet vauhtiin. Mut polulla hei, toi on ihan loistava. Nyt ajattelin, että nyt me voitaisiin lähteä tonne polulle, koska tänään on hyvä päivä. Polut on märät, kalliot on märät, niin nyt meillä on siis tosi hyvä. Mä käyn läpi nyt, että millaisia kaikki niinku periaatteessa miinoja täällä nyt meillä on edessä. Märät kalliot voi olla liukkaita, sammalta, jäkällä saattaa irrota kengän alta, juurakoihin ei paljon kannata sateella astua, miten pomppia siellä kivikossa ja sitä rataa. Porukka kuuntelee tosi tarkasti, kun seikkailujuoksija antaa askelmerkkejä, miten Nuuksion polut taltutetaan. Hyvin harkiten, hyvin keskittyen ja hyvin lyhyellä askeleella. Koska jos me astutaan tällaiseen, kun me tullaan esimerkiksi alamäkeen, niin meillä lähtee helposti se askel lähtee harppovaksi. Ja askel tihenee, kädet käy. Hyvä, hyvä, hyvä. Anna mennä vaan, anna mennä vaan. Askel tihenee, päkiälle. Hei, eka kertaa polulla. Joo, koska mä en käy polulla sen takia, kun mä oon niin kömpelö. Et sä mikään kömpelö. Usko pois. Et ole. Hei, nyt toi tuolta päästä. Kädet. Kädet. Ei tää nyt koittaa, kun täytyy tehdä. Tuo kädet vähän lähemmäksi vartaloa. Teet tämmöstä liikettä. Oot juoksuasennossa
Ja vaan alat tekee tämmöistä liikettä. Sutiin, joo. No sama juttu kuin tuolla, että sun lähtee pikkusen vetää tonne niin kuin sisäänpäin, kun sä alat käyttää voimaa. Eli kiinnitä tuohon. Pakara kuntoon, joo. Muutenhan tuo juoksu näyttää hemmetin hyvältä. Oi. Siinä oli meidän kömpelöjuoksija. Noin. Oi, pomppu. Hyvin luit sitä. Nätisti menee. Hyvä. Tässä on semmonen kivan tekninen kivikko. Ja mä menen tonne katsoa, että miten te suoriudutte tällaisen kivikon yli menemisestä. Mä ensinnäkin sanoisin teille, että älkää pitäkö kauheasti vauhtia. Koska jossain kohtaa teillä menee pää sekaisin, tuossa kasetti ei enää riitä, kun te menette kivikkoa tonne pidemmälle. Vaan sit alkaa menee jalat solmuun. Noin, hyvä. Wow. Hyvä. Ja nyt voimaa jalkoihin ja kädet. Jalat nousee siellä loppuvaiheessa ylöspäin. Kädet. Jani Mäki-treeni. Monet jotka käy noilla vuorijuoksukisoilla tai tunturikisoissa, niin käy harjoittelemaan tossa. Vuorijuoksijat ja tunturijuoksijat tai jotka harjoittelee sinne, ne keskittyy tosi paljon ylämäkeä. Mutta jos haluaa kilpailla esimerkiksi, niin se tapahtuu, missä ne tapahtuu ne ratkaisut? Ne tapahtuu alamäessä. No siellä ei ole polkua, mutta me tehdään. Varokaa liukkaita kallioita. Eikö se näytäkin vähän semmoiselta haastavalta kivipellolta, joka on vähän... Sitä ei muokattu vielä sitä peltoa. Mut kyllä me toi juostaa. Mä haluan kiittää teitä. Tää on polkujuoksussa on mun mielestä magea juttu se, että tapaa uusia ihmisiä. Täältä tulee paljon uusia kavereita. Mut hei, mun puolesta tosi paljon kiitoksia. No niin, nyt ollaan saatu Jukan polkujuoksu tekniikkatreenit vedettyä 2 kertaa perjantai, lauantai, Nuukfest. Mun kiteytys on, kun näin 1,5 tuntia, että jengi, joka oli ekaa kertaa metsässä ja polkujuoksemassa, niin oli ihan pähkinönä, että on sikasiistiä. Mikä sulle jäi fiilis? Ihan sama. Kun mä jäin juttelemaan jengin kanssa tuossa vielä tuolla Haltian pihalla ja tässä alhaallakin ja niin kuin mä sanoin, niin muutama pyysi, että voisiko mä alkaa valmentaa heitä niin henkilökohtaisesti, niin, että tästä tulisi harrastus. Ja mä en siis voi sitoutua nyt tällä hetkellä siihen ja haluaisin kyllä, niin musta on kiva aina, kun ihmiset keskittyy. Eli kun mä puhun niille, niin mä näen, että ne kuuntelee mua. Jos joku ei kuuntele, niin mä sanon, että nyt ei fokus, ei siellä kukaan kuitenkaan ikinä löysäile tai tee jotain muuta. Ei, tuolla oli tosi sitoutunut porukka. Niin nimenomaan. Mä näen sen, niin kun mä oon valmentanut ihmisiä tosi paljon, niin mä näen, että millä tavalla hän keskittyy ja kuuntelee. Ja sen takia mä aina kysyn, onks kysyttävää. Ja sit joku rohkenee kysyä. Joutuu monta kertaa kysyä sitä asiaa. Mulla on sulle yksi kysymys vielä loppuun. Nuukfest, ekaa kertaa. Makea juttu, että eri ulkoilulajit kohtaa täällä niin kuin Nuuksiossa, mikä on tietysti niin kuin tämmöisen ulkoilun kehto oikein. Täällä nyt joku tuli kokeilemaan ekaa kertaa polkujuoksua, joku menee kiipeilemään, joku menee melomaan. Niin sano sä nyt yksi juttu täällä. Toki sä oot niin kokenut ulkoilua, että en tiedä keksit sä yhtään, mutta mikä juttu täällä? Mitä sä haluaisit mennä kokeilemaan? Backraft? Parasta on ollut se, että mä oon nähnyt frendejä. Niin, totta kai nää kerää yhteen porukkaan. Joo. Mutta mä sanoisin, että se on se backrafti, kun me asutaan tuossa Pitkäjärven rantamaisemissa, niin
Mä oon miettinyt, että me hommattaisiin backrafti-himaa. Ja nyt mä sain hyvän leadin. Että ei muuta kuin walk the talk. Mä soitan Alpolle tossa, kun Nuuksfest on ohi ja sitten aletaan hieroa kauppoja. Joo, ja siinäkin oli itse asiassa hienoa se, että mikä tässäkin tapahtumassa, niin ei ole tarkoitus nyhtää kaikkea rahaa kaikille irti. Mä kuulin vierestä, kun tuossa Jukka keskusteli backrafteista, niin sieltä tuli lause, että älä liikaa mieti, tarvitsee ostaa kalliinta ja hienoin, että sieltä tuli oikeasti aika arvokkaita vinkkejä, että minkälaisen voi ottaa. Lähdetään syömään. Lähdetään syömään, moi!